Se on Markus. Tässä taas morjesta. Ja taas ollaan menossa Ylläksellä pyöräilemään. Meinasin mennä tänne Tahkokuruun, mutta näyttää vahvasti siltä, että saattaa tulla ukkosta tai vähintäänkin vesisadetta. Teen nyt vähän tommosen lyhkäisemmän reitin ja tehdään tämmönen 10 kilsan kiekka. Lähdetään tosta Äkäs-hotellilta ja palataan tähän, niin näette sitten millainen on. Eli täältä lähtee, tää olisipa latureitti. Skiers only, ladut vain hiihtoon niin kuin aina ennenkin, ja tästä mentiin. Eli tää lähti nyt tänne Yllästä kohti ja mennään tänne tunnelin kautta. Täältä tuosta päältä menee nyt sitten tonne Nilivaaran tie. Tää on semmonen lenksu. Itse asiassa eilen illalla kävin kauniissa auringonpaisteessa tämän pyörähtämässä myöskin. Että tässä on koko matka mennään soralla. Eli silleen helppo, kiva, lyhyt soralenkki tässä ihan Äkäslompolon kylän tuntumassa. Jos on intoa, niin tältä polulta pääsee sitten myös sinne tältä reitiltä niin Tahkokuruun. Tossa jää nyt kohta vasemmalle puolelle koirapuisto. Eli kun joskus olen joillakin aikaisemmilla videoilla opastanut tietä pitkin reittiä tuonne, niin täällä menee nyt sitten. En tietenkin ollut tajunnutkaan, että on näin hyvä kuntoinen sorastettu reitti täällä mettän puolella. Mutta täällä nyt menee joka tapauksessa tämmönen. Kunto on pääosin sellaista, että ei välttämättä vaadi maastopyörää. Sitten tietysti ehkä tuli ajettua vähän hiljempaa, jos on joku semmonen perusjopo, mutta jokunen mäkihän täällä on, että sinänsä vaihteet on ihan kiva olla. Mutta keskimäärin aika helppoa mentävää tämä reitti kokonaisuudessa. Tää polku tulee nyt sitten tähän samaan paikkaan, mistä lähtee tonne Kellokkaaseen ylös metsäpolku. Mut nyt me käännytään tonne Kesiänkijärven suuntaan. Eli lähdetään mäkeä alas. Tästä lähtisi oikealle tonne Kesängin Keitaalle polku, mutta nyt ei lähdetä, vaan käännytään vasemmalle. Mennään tänne Jänkälle. Semmoisen on huomannut, että aika paljon helpompi on ajaa, kun pitää vähän vauhtia. Että jos menee kovin hiljaa, niin tasapainon pitäminen on vaikeampaa. Ja nyt tulee vähän jyrkkä mutka. Sitten tällä tulee tämmönen silta, jonka nimeä ei nyt muista, mutta komean näköisellä paikalla. Eilen kun asiasta ajoin, niin 2 sorsaa meni tuossa niin kauniisti parina. Harmitti vähän niin kuin ei ollut kameraa matkassa, ettei saanut kuvattua. Aina pitäisi olla kamera matkassa. No niin, sitten ylitetään. Mä en varma onko tää Kesänkijärven tie, mutta Kesänkijärvelle tämä tie kuitenkin menee tonne oikealle päin ja vasemmalle päin niin Äkäslompoloon. Ylitetään tie ja lähdetään mäkeä ylös. Tää on nyt sitten koko reissun niin jyrkin ylämäki. Et tästä kun selviää, niin sitten loput on aika semmosia lepposia. Toki mäkeä on vielä muuallakin, mutta ne ei ole näin pitkiä. Tämähän on nyt muutaman vuoden ollut tämmönen leveä sorastettu tämä niin kuin polku.
latu, tai sen on leveähän tää on ollut aina kun tässä on latu mennyt, mutta sorastettu tälleen kunnolla. Ja se on kyllä ollut hyvä homma, koska nythän tässä porukka pysyy tällä polulla, eikä mene polun laitaan, kun täällä ei ole enää niitä märkiä kohtia, mitä täällä ennen vanhaan oli. Tässä kohtaa hyvin huomasi se, miten on lähtenyt polut vähän haarautumaan silloin, kun ei ollut kunnolla merkattua polkua. Siinä oli semmonen, mikä oli usein vähän kostea paikka. Ketju katkesi. Voi perhana, mulla on lenkit tuolla kotona ton. No, siellä toisessa monitoimityökalussa, joka on siellä hyllyllä. Voi hitsiläinen. Meni kävelyhommiksi. Ai, tässä sitä opittiin, että aina pitäisi olla mukana. Siitä napsahti pala poikki. Voi kökköläinen. No. Olipahan opetus, että näin voi milloin vain käydä. Joo, siitä on mennyt. Voi könä. Aina pitäisi olla kaikki matkassa. Ajattelin näin lähelle lähtee lyhkäselle, että eihän tässä nyt mitään tuu, mutta niin sitä vaan voi tulla. Joo, se ei mennyt tosta ton lukon kohdalta, vaan meni jostain syystä toisesta kohtaa. En tiedä, johonkin nappas kiinni. Se ei auta muuta kuin lyödä tää johonkin repun sivutaskuun ja sitten ihmetellä mitenkä tästä lähdetään kotiin. No, onneksi toimii. Jarrut toimii kuitenkin, vaikka ei ole ketjuja. Sitten olisi vähän ikävämpi, jos ei jarrutkaan pelaisi. Äsken oli ylämäki, niin ei ole pitkiä matkoja näitä työnnettäviä, mutta ottakaa kaikki tästä upeaksi se, että aina olisi hyvä olla, niin kuin se nyt ei tietysti ota toi. Sitten lähdetään mäkeä alas ja jäi vähän lyhkäiseksi tää reissu tällä kertaa, mutta tehdään loppuun joku toinen kerta. Eli ottapaa kaikki tästä nyt sitten opiksi, että aina olisi hyvä olla ketjutyökalu matkassa ja sitten pari ylimääräistä ketjulenkkiä siinä. Ja no, mullahan nyt sitten se, että kumikaan ei ole juuri koskaan matkassa, mutta olispa kiva olla sekin. Näin ehkä jatkossa kyllä alan pitämään sisäkumiakin matkassa, vaikka mun nyt paikkaussarja tuolla on, niin se on vähän ikävä tälle hyttysten keskellä tehdessä. No, harmitti, että tätä alamäkeä ole ihan kotiin saakka, että taitaa käydä niin, että laiska kutsuu taksin tai siis vaimon. Mutta koska en mä täältä kyllä kävele. Tästä on kuitenkin useampi kilometri kotiin. Voisin ton penkin laittaa alas ja potkia vauhtia, niin, mutta osuu vaan pohkeet sitten noihin polkimiin, niin se ei tunnu niin mukavalta. Onneksi tää ei katkennut sillä Aakenuksen reissulla. Sieltä olisi saattanut olla vähän pidempi matka kävellä sitten kuin tästä. Että tässä nyt kuitenkin mä olen ottanut ehkä 20 astetta toistaiseksi, mutta nyt mä kyllä tilautan
kaverille eli vaimolle. Taas puhelin. No onneksi on melkein akku loppu tästäkin. Vielä on vähän jäljellä. Morjesta. Tarttis taksia. Ketjut katkes. Mä oon täällä Kesänkijärvelle menevän tien varressa. Pääsisikö hakemaan? Alright, morjesta. Noniin. Sieltä saadaan taksi tänne, että Johanna tulee hakemaan mut pois täältä. Se mikä täällä on positiivista täällä Äkäslompolossa, että näillä lähireiteillä, niin nämä on yleensä aika lähellä tietä. Ja kun ne on lähellä tietä, niin sitten sinne yleensä menee vielä tuo alamäki sinne tielle päin. Eli kauhean paljon mukavampi mennä ilman ketjuja alamäkeen, mutta ottakaahan nyt ne varalukot sinne matkaan kun lähette. Jaha, sieltä tulee mulla jo auto hakemaan, mihinkähän me nyt mennään. Tää on tosta. Tää ei ole ollutkaan tällä uudella tangolla täällä kyydissä. Katsotaan miten menee. Noin ja... Jos sitten jotakin positiivista väkisin yrittää keksiä, niin vähän haaveilla, koska mä sais noin ketjut pestyä aikaisesti semmoista, mutta nyt on helppo pestä poikki. Ei se ole muuta kuin ottaa risaosa pois ja laittaa uusi tilaalle. Semmosta se välillä. Joo, moro.